Moi! Nyt olisi aika tehdä päivitetty video. Nimittäin nyt olisi uunituore hiemankivipäkki ja versio 3 saatavilla. Eli mullahan on ollut nämä 3 kiveä tarjolla jo enemmän tai vähemmän tässä viimeiset pari vuotta. Ja niitä on sitten viety pykälä pykälältä eteenpäin. Eli niissä oli omat pikkupuutteensa alussa. Eli ensimmäisessä versiossa kivet oli sitä standardia kokoa. Eli 180-60, eli tällä standardilla puhun enemmänkin halpakivien standardia, joka on kieltämättä pikkusen liian pieni koko. Ja mä oon itse ruvennut niitä välttämään niin kuin todella paljon. Ja me saatiin tuohon versio 2 sitten uudistettu painos, jossa ollaan nyt siinä lähempänä sitä ihan virallista standardia. Eli mehän ollaan melkein 210 milliä pitkiä ja 66 leveitä, ja nyt tässä versiossa 3 jopa paksuus paranee, eli nyt ollaan 3/4 millissä, ja nämä kivet nyt ei joka tapauksessa nyt helposti kulu, eli missään tapauksessa sillä paksuuden lisäydellä nyt ei ollut mitään vaikutusta. Eli mullahan on tästä hiemankivipäkistä ollut käytännössä alusta saakka 2 eri versiota, eli mä myyn sitä peruspakettia, jossa meillä on tämä 800 ja 3 tonninen, ja sitten laajennettu iso paketti, jos tulee mukana tämä sininen kivi, eli 400. Mä itse koin alusta saakka, että pientä parannettavaa on, ja se minun ehkä suurin kantona kaskessa tässä koko paketissa oli tämä jalusta. Eli jalustahan vanhoissa versioissa oli, sanoisinko nytten, se oli pikkusen liian kapea, pysy kyllä ihan hyvin paikalla, mutta ehkä se haaste oli sen kestävyyden kanssa. Eli ne tangot ei välttämättä nyt pysynyt niin kuin hyvässä kuosissa. Eli tuppas saamaan niin sanotusti brunaa niskaan, jos ei niitä hyvin kuivannut. Ja mä sitten päätin, että nyt vaihdetaan tämä tähän Nanivan. Niin sanotusti voisin sanoa, että parhaaseen jalustaan, että tämän parempaa nyt en ole nähnyt tarjolla. Ja tässä ainakin tangot pysyy kunnossa, että ruostetta ei kyllä tule esiintymään. Ja seuraava uudistus versio 3 ehdottomasti se paras uudistus on tämä 3000 kiven parantaminen. Eli me saatiin siihen huomattavasti enemmän tehoa lisää ja se on tyyliltään samanlainen näiden 800 ja 400 kanssa. Moni koki tämän 3 tonnisen tässä versio 2 pikkusen liian hankalaksi käyttää, koska se oli tyyliltään erilainen kivi. Eli tämä oli tämmöinen pintaslarrikivi, eli siinä piti osata kontrolloida sitä veden määrää. Ja nyt tämä on niin kuin helppo käyttää. Eli kaikki kivet on samantyylisiä. Kun sä opit käyttää 400, niin sä osaat käyttää siitä eteenpäin sitten kiviä samalla tavalla. Paketissahan tulee mukana tämä tuiki tärkeä tasoituskivi, ja tämähän nyt on todettu jo monesti hyvinkin tarpeelliseksi. Aina kun otat tämän tasoituskiven käyttöön, niin tarkista, että tässä ei ole mitään teräviä särmiä tässä reunassa. Eli jos sellaisia löytyy, niin pyyhkäset sen mihin tahansa kovaan, tai vaikka ihan tänne niin hiemankiven reunaan, niin silloin ei tule ainakaan mitään skraaduja sitten tuohon kiven pintaan. Eli lähdetään katsoa, miten nämä kivet nyt toimii. Eli nämä kivethän on niin sanottuja semisoukkereita, eli vaatii pienen uppokastelun, mutta ei kauhean pitkään. Eli mulla oli nyt altaassa 4-5 minuuttia, maks 5 minuuttia tuossa äsken altaassa, ja kun ne rintarinnan oli siinä altaassa, niin tämä 400 imi kaikista vähiten vettä, ja senhän näkee ihan kuplien määrästä, mitä sieltä nousee. 800 ja 3 tonninen vielä kuplia päästeli, kun mä nappasin ne äsken tuosta pois. Pintahan tosiaan tästä kuivahtaa saman tien, eli se vesi on imeytynyt tuonne sisään. Voit pitää sitä pidempääkin altaassa. Mä sanon, että jos 5-10 minuuttia pitää, niin tuskin tarvii paljon edes lisätä vettä. Mutta tämä myös on tyyliltään sellainen kivi, että tämähän ei oikeastaan hyödy sitten pidempiaikaisesta uppokastelusta, että tästä ei tule semmoista muutamaista kerrosta tuohon pintaan. Okei, otetaan terotukseen tämä Griffinitin Pegasus-sarjan kokkiveitsi. Tätähän mä oon aikaisemminkin terotellut. Eli nyt vaan, tämä nyt oli terässä, niin pitää nyt tehdä tälle nämä perinteiset. Aina kynteä vasten on helppo testata, että jos ei tarraa mitenkään kiinni, niin silloin se on kyllä todella tylsä. Veikkaan, että monella on keittiössä tämän tasoisia veitsiä, mutta tämmöisellä ei ole enää hyvä eikä edes turvallista tehdä hommia.
No ennen kuin voidaan aloittaa, niin nyt kun tuon höpöttäessä pinta pääsi kuivumaan, niin laitetaan vettä tähän lisää. Eli jos se sen oikein imasee sinne sisään, niin silloin tietää, että on syvemmältäkin kuiva. Nyt siihen jäi pintaan tuohon vettä. Eli kun kivellä on kokoa, niin pitkillä vedoilla saa kyllä aika tehokkaasti veitsen kuntoon. Eli tästä nähdään suoraan, että tämä irrottaa metallia tämä 400 todella hyvin. Tämä ei missään tapauksessa tämä kivi ole pehmeä. Kun monesti kiinakiviä haukutaan pehmeäksi, niin näinhän se on. Siis suurin osahan niistä on pehmeitä. Mutta niin tässä puhutaan nyt niinku semmoisesta järkevästä kovuudesta. Ei ole pehmeä, eikä ole niinku semmoinen aivan karmea raasterauta niin kuin toiset on. Mä oon se, joka arvostaa sitä käyttömukavuutta siis todella paljon, mutta kun mä terotan likipäivittäin veitsiä, niin en minä viitsi semmoisella epämukavalla ja varsinkaan tehottomalla kivellä tehdä yhtään mitään. Muista terottaessa aina pitkät liikeradat, voit hakea sitä omaa tyyliä. Mä nyt on löytänyt semmoisen tehokkaan tavan ja sillä mä menen eteenpäin. Tämä on se niin sanotusti väärä puoli, eli meikäläisen vasen käsi, joka on aina se vaikeampi, mutta se kulma pysyy kyllä ihan yhtä helposti tässä kunnossa, eli tähän vaatii vaan sen pienen oppimiskäyrän on ehkä se hyvä sana, että se nyt ei ihan heti lähde siitä se terottaminen liikkeelle niin oikealla kulmalla, mutta ei se paljon vaadi treenaamista. Ei ole vielä ihan hyvä. Mä tykkään laittaa lisää vettä tuohon. Sitten näkee, että pintaan on irronnut tavallaan nyt sitä metallia ja kiviä. Ja se muodostaa se vähän semmoista mutamaista terrasta. Tämän Griffinitin kulma taisi olla semmoinen virallisesti joku 16 astetta, mutta tämä on niin hyvä metalli, että voit terottaa tämä huomattavasti pienempääkin kulmaa. Isompaa tuskin kannattaa terottaa. Yrittää pitää se siinä, sanotaanko nyt 15 astetta. No niin, nyt alkaa tuntua. Se on jännä juttu, että kun terottaa veitsiänsä aikansa, niin sen kyllä yllättävän nopeasti tunnistaa, että missä vaiheessa se menee. Eli 400 kiven tehtävä on poistaa ihan niitä selkeitä näkyviä röpöjä sieltä ja oikeastaan laittaa se kulma niin sanotusti kuntoon. Tämä on mun mielestä älyttömän hyvä termi, jonka jostain opin. Eli jos ei sulla ole kulmat kunnossa, niin sitä on ihan turha lähteä niin kuin hienommalla kivellä sivelemään, että sillä ei saada aikaiseksi yhtään mitään. Eli vähän pöytää kuivaksi. Pyytäisi vähän veistäkin. Eli tämähän on se huomioitava asia aina tässä terottamisessa, että älä vie niitä karkeamman kiven rähmiä sinne eteenpäin, ne hienommalle kivelle, että saat sillä enemmän tuhoa kuin hyötyä aikaiseksi. No niin, tämä 800 kivi on ollut aina tässä sarjassa mun mielestä se yksi meikäläisen lemppari, koska se on yleensä tämä 800 kautta tonni osasto on se eniten käytetty kivi, mitä jokainen kaipaa. Tämä on semmoinen jo tasaisemman smoothie-kivi. Noin no karkeat kivet on aina semmoisia enemmän tai vähemmän rihiseviä, rahisevia. Ja tämä kivi kertoo hyvin, missä mennään. Ja tässä punaisessa värissä kivasti näkyy tavallaan niin kuin tämä metallijänät kautta se slarri, mikä siitä irtoaa. Ja tämä kiven ääni suoraan kertoo, että missä vaiheessa sitä vettä tarvitaan. Että mähän on kaikille aina sen ohjeen sanonut, että
lisäkiven vettä silloin, kun se kivistä huutaa. Ja sillä huutamisella just tarkoitetaan käytännössä sitä ikävää rahisevaa ääntä. Kaikista tärkeintä tässä terottamissa on, että et kiirehdi eteenpäin, teet sen rauhallisesti, omia parhaita kykyjä ja taitoja hyödyntäen, mutta älä missään tapauksessa siirry sinne eteenpäin tonne hienoihin kiviin, eli tästä ei voi hypätä 3 tonniseen, jos sitä veitsi ei ole terävä. Se on monille tulee vähän yllätyksenä se, että se 3 tonninen on pelkästään sitä viimeistelyä varten. Sä et siellä enää käytännössä sitä metallia irrota. Eli mä sanon, että terä muotoillaan siellä 400 ja terä laitetaan teräväksi tässä 800. Ja sitten se hienosäätö tapahtuu siellä 3 tonnin kohdalla. Juu, kyllä tämän huomaa tosi hyvin. Ei vielä ota kynteen ihan täydellisesti kiinni. Vielä on tehtävää tässä. Eli mä sanon, että hintaisekseen tämä kivisarja on kyllä, sanoisinko, että vaikea löytää yhtään parempaa. Ottaen huomioon kumminkin, mitä tässä tulee tilpehöörejä mukana tässä paketissa, että meillä todellakin on tuo tasoituskivi ja sitten yksi markkinoiden parhaista jalustoista mukana. Eli tämä ei ole mikään haisevasta kumista tehty kiinalainen jalusta, vaan laatumateriaaleista valmistettu. Ja mä monesti tuon tuon hajun esiin, koska se on tullut älyttömän monta kertaa tässä viimeisen 5 vuoden aikana esille, että nämä halpistuotteiden kumiosat tuntuu olevan semmoisia hyvin huonolaatuisesta materiaalista valmistettuja. Eli yksi hyvä indikaatio, että käytätkö tarpeeksi vettä, on se, että jos tämä massa on semmoista oikein kuivahkoa, niin silloin kannattaa lisätä vettä, että se tulee sitten erottaminen huomattavasti sujuvammaksi siinä. No niin, nyt on kyllä aika sellaiseen. Huomaan kyllä aivan välittömästi, kun sä saavutat sen tältä kiveltä vaaditun tason. Eli tämäkin on sellainen oppimiskynnys, että kun on riittävän monta kertaa terottanut ja varsinkin samaa veistä terottanut, niin sä tiedät, että missä ollaan menossa. Siihen ei terään paljon tarvitse katsella, että sen sormen päällä oppii tunnistamaan, että missä niin sanotusti mennään. No niin, nyt ollaan päästy siihen kohtaan, mikä minua kaikista eniten kiinnostaa, eli toi 3-tonnisen kiven testaaminen. Mähän en todellakaan ole sillä varsinaisesti muuta kuin vetänyt ehkä sen 10 vetoa ja todennut, että nyt ollaan oikean asian äärellä. Tämä 3-tonninen, mä annoin pienen kommentin sinne tämän edellisen satsin jälkeen, että nyt tarvitaan vähän kovuutta lisää, liian tavallaan slarrinen kivi, eli käyttäjillä on ollut vaikeuksia sen käytössä. Ja periaatteessa se mun feedback oli, että kaikkien kivien pitää olla samanlaiset, eli samantyyliset. Eli se on hyvin ikävää, että jos sä totut käyttää jotain, opit sen kiven metkut, niin se on paljon helpompi mennä eteenpäin samassa sarjassa, kun tyyli on sama. Nyt kun siirrytään tänne 3-tonniseen, niin mä suosittelen aina, että aloittelijat menee vaan täällä hienossa kivessä yhteen suuntaan. Eli silloin kun vielä ei ole täysin hallussa se kulman pitäminen, niin on paljon turvallisempi olla pilaamatta sitä veistä. Eli jos sä oot saanut sen tuolla 800 hyvän terään, ja sehän oli se, muista se tärkeä vinkki, älä siirry 800 eteenpäin ennen kuin se veitsi on terävä. Eli mä onnistuin sillä sormenpäillä tunnistelemaan, että veitsi oli hyvässä kunnossa, ja nyt voin siirtyä tänne 3-tonniseen sitten ja liippailla tähän viimeistelyyn. Sä voit tehdä vaikka 20 kertaa toista puolta, 20 kertaa toista puolta, sen jälkeen vaihdat puolen ja teet 10 ja 10, ja sen jälkeen 5 ja 5, eli tavallaan puolitat ne määrät. Eli tää on se, mitä mä suosittelen aloittelijoille. Ja samalla tässä voisin vinkin antaa tavallaan siihen ehkä se suurimpaan virheeseen, mikä monella aloittelijalla on, että kun ne tekee tätä liippausta, niin he muuttavat sitä kulmaa tässä lopussa
ja periaatteessa laahaavat eri kulmassa tämän kiven loppuun, jolloin siihen syntyy laahausliike ja luonnollisesti terä tylsyy. Eli muista mennä kivi loppuun saakka samassa kulmassa tai nostat sitä ilmaa tavallaan niin kuin tasaisesti. Tämä on niin kuin ehkä se tärkein asia. Sitten kun taito on kertynyt, niin voit siirtyä tähän edestakas liikkeeseen, koska tätä liikerataa voi tehdä sitten niin sanotusti karkeudesta riippumatta. Voi mennä vaikka kuinka korkealle. Nyt pitää muistaa, että tämä veitsi, tämä Pegasus-veitsi, joka varmaan hintaisekseen ihan kärkituotteita, niin tässähän on poikkeuksellisen kova karkaisuaste, eli lämpökäsittely tuossa metallissa, eli tämähän on kovuudessa 62. Ja oikeastaan sen takia tässä käytänkin tätä mallikappanaa näiden kivien kanssa, eli mä pystyn hyvin osoittamaan, että täysin umpityysästä veitsestä saadaan täysin käyttökelpoinen veitsi näillä kivillä. Eli nämä kivet hintaisekseen, todella kun sanoin, niin on kyllä markkinoiden ehdottomasti sitä kärkikastia, eli pystyt myös ihan kovia veitsiä näillä terottaa. Ei nyt välttämättä ole parhaimmillaan siellä pulveriteräksien kanssa, mutta kaikki perusteräkset menee kyllä näillä. Aika kiva, aika hyvältä tuntuu. Ja kyllä se mun pikatestin tulos piti paikkansa, eli tämä pintahan ei tästä murru sen enempää, eli tämä on hyvin samantyylinen. Raekoko luonnollisesti on pienempi kuin noissa muissa, mutta pintaan on syntynyt tämmöinen oikein kevyt slarri, on enemmänkin sitä ainesosaa, joka tuosta vaan on murtunut tähän pintaan, että se ei niin kuin tarkoituksenmukaisesti siitä slarriksi muutu. Eli slarrikivet on sitten ihan oma sarjansa, mutta niin, tämä on kumminkin irrottaa pintaa niin paljon, että nämä ei niin helposti lasitu. Lasitustermi tarkoittaa sitä, että kun irrotat paljon metallia, niin se metalli voi tarttua kiinni siihen kiven pintaan ja sitä kivestä tulee täysin tunnoton kautta tehoton. Mutta sitä nyt ei ihan helposti pääse näillä tapahtumaan. No perinteisiin kuuluu, että tällä Bessin mittarilla katsotaan sitten, että mihin terävyyteen päädyttiin. Niin katsotaan, mikä nyt oli tulos. 146. No nyt meni kyllä pikkusen yli, eli siihen 175-200, siihen mä tähtään. Tosin tämä nyt on jo kovemmasta metallista tehty tai lämpökäsittely on kovempi, niin tämä kyllä kestää ton 150kin. No niin, nyt on testi tehty ja saatiin veitsi teräväksi. Eli nyt Hiemokivi Pack versio 3 kaupassa saatavilla 2 eri paketissa, eli 800 ja 3 tonnin kivessä tämä pienempi ja sitten tällä isompi paketti sillä 400 kivellä varustettuna. Naniman ihan merkkialusta, hyvä tasoituskivi ja sitten luonnollisesti tuleehan tähän vielä tämä kulmaohjuri, että jos joku sitä kaipaa, niin sekin on tässä mukana. Morjesta, jatketaan sitten seuraavan videon parissa. Moi!